Joo, siinä... Veti kunnon tulvaan sinne. Joo, mä tein itse asiassa sen saman virheen noin 3 kertaa. Joo. Koska siinä kyseisessä siinä kyseisessä aluksessa niin on siellä ylhäällä se ovi. Ja se on siinä puolessa välissä, kun se oli itse asiassa telakoitu kiinni siihen niin kuin asemaan. Siis se on niinku, se ei ole yksi sukellusvene, vaan siinä on 2. Siis siinä on se tukikohta ylhäällä ja sitten alhaalla se sukellusvene. Niin siinä välissä on se ilmalukko, ja jos vasemmalla yrität poistua, niin sehän niinku... sieltä tulee vedet sisään. Joo. Sitten jos on liian syvällä, niin tarvii ton sukelluspuvun, mutta yleensä voi sillä hengitysmaskilla mennä. No niin. Startti. Otas, mä otan täältä ensin. Joo. Elikkä... Engineer. Sitten... Tarviiks tähän muuta? Mä en tiedä. Kokeillaan. Ja sitten starttia, okay, kun valmis. Katsotaan, mitä tapahtuu. Kokeillaan. Katsotaan, no niin, miten äijien käy. Mä olen tällä hetkellä... Mental okei, disorders. Joku voisi ruveta... Kuka haluaa ruveta reaktoria käynnistelemään? Kenes olisi homma se on? Katsotaan. Mekaanikon vai... Joo, se on selkeästi... Täällä on ainakin joku reaktori. Joo, no se on selkeästi sun homma sitten. Joo, mä alan työstämään tätä jo. Joo, mä nyt synnyin tänne. No joo, niin, täällä on joku pallinaama. Joo. Hyi saakeli, ovi kiinni. Tee jälkeen maailman ruman näköis. Aseet on ladattu. Onks jotain, mitä tarvii korjailla? Ei oo vielä. Todotetaan nyt, että se saa... Voi tutkia vaikka tätä alusta, niin... Okei, mä otan vaikka ensiapuvälineitä mukaan, koska joku teistä kuitenkin loukkaa itsensä. Niin. Joo, aloitettiin näköjään vedestä, eikä mistään. Mitä onko meillä sähköä jopa? Miks tää hetkinen täyttää critically low temperature? Joo, eli sitten vaan jerkkua lisää. Kattaako mitään bloodbackia tai bannakin ottaa mukaan? Joo. Mä en tiedä, onks mä... No, ei mä tiedä. Ei mulle kuitenkaan mitenkään käy. Rubiinen output on jotenkin huonosti. Taas... Ottaa joku diving knife ja menee ulos, kun se joku merihirvi ja koittaa puukot tossa. Siinä olisi. Tossa joo. No niin, meillä on valot täällä. Aa, täällä on vettä täällä. Niin. No sitten tosiaan niinku pitäisi varmaan tyhjentää. Okei, pystyttäisikö me niinku selviämään 5 kilometrin matka Skadin tukikohtaa? Water detector. Katsotaan. Onks alus semmonen, että se... Ei oo vielä kunnos. Mä ei yritän selvittää, mitä mä kytken näissä. Meillä on sähköjä kyllä joo, mutta... Jota reaktioita generaattori on käynnissä. Generaattori on täynnä vettä. Mites mä saan sen tyhjennettyä? Käynnistät sen vaikka... sen generaattorin niinku... Katsotaas nyt. Siinä on pumpun pistät päälle juuri sen. Se on sun hommas, kapteeni ei mene sinne uimaan. Se on päällä. Jaha. Hetkinen, missä on päällä? Jaha, tää on Henri sun henkilökohtainen man cave. Joo. Täältä löytyy kaikkea salaista. Miksi se vaihtelee tolleen? Jei, mä löysin täältä alakerrasta niin oxygen generatorin, eli tänne voi pistää ne tyhjät tankit sitten. Totta,
Rami, hei. Niin. Miks tuo tota vaihtelee tuo pumping speed? He niinku heittää out, sit heittää välillä in. Se on automaattinen. Automatiikalla se näyttäis olevan. Eli se kantaa... Mä sain sähköiskun. Tarvitaanko ensiapua? Pitää kaikki kunnossa, mä oon kunnossa, mä oon kunnossa. Sä oot kunnossa. Huostahan saa itsekin. Joo. Okei, okay, ehkä me lähdetään nyt reissuun ennen kuin... Joo, reaktori on nyt käynnissä. Nikola hyppää tykkitorniin. Missä se semmonen on? Se on tuo komentosillolla on periskooppi, niin siitä pääsee ampumaan. Meillä on alapuolella ja takana yksi. Eikö mä tän koko subin jotenkin? Ehkä. Stain näpistä. Mä en ole selvittänyt asiaa vielä. Mun pitäis päästä sit sinne jotenkin ja mä en tiedä yhtään mistä. Ei siis, se on ylhäällä. Vasemmalla ylhäällä. Siis, tuu tänne vasemmalle, sä nyt heilut sinä. Tutka havaitsee vihollisia. Tää ainakin mä kuvittelen, että noi on vihollisia. Et niin täällä jossain on. Joo, siinä on. Ei kun siis tää komentosillalla mun vieressä pitäis olla. Täällä on joku hälytys. Flood. Joo. Pluvios. Joo. Mä voin mennä korjaa, pitää vaan tietää missä helvetissä se on. Mä voin kans mulla on wetkin duel, jos... Joo. Nää, koitan... No, kuuluu ainakin hirveen okay. Tuota veden. Joo, siellä on nyt jotain niinku... Ne täs tota... Sukellus... Joo, täällä on hirveitä. Täällä on hirveitä. Joo! Mulla on pistoli. Pano sinne jotain hirveitä. Mä yritän pitää tätä... Aaaaah! Mulla räjähdys! Miten apua? Ai. Ja mun terveys! Mä sukelluspuvut päälle. Mä taisin kuolla. Joo, mä kuulin, että joo, mä kuulin. Joo, joo. Joo. Kissaa sanoo, niin heti oli vittu. No mä varoitin, että tutkassa näkyy jotain. Halutaanko uudestaan aloittaa? Ihan miten vaan, mä oon nyt... Henri, mä oon varmaan saanut syödä. Joo, se on. Joo. Katsotaan, kun saa syödä. Pistäkää oikealta end round. Noi tais kuolla noi tota amorusoljet. Joo. End round. Oikealta painakaa, niin... Joo, ei oikein. mä olin tajuttomana siellä jossain. Joo. Nyt ei mennyt hirveen hyvin. Yritetäänkö uudestaan? Joo, yritetään vaan. Sillain. Jättiin Karille tota tämmöstä. Joo, eikö siinä oli niitä hirviöitä, niin... Ne näkyy tutkassa tosiaan, niin... Sitten kun mä sanon, että hirviöitä tutkassa, niin... Te voisitte ottaa itselleen nämä aseet ihan vaan varmaan. No mä rupesin miettimään, että johonkin tässä kannattaa olla joku ase kyllä kädessä sitten. Joo. Mistäs täältä löytää aseet? Ne oli oikeassa, yläkannella oikeassa kulmassa oli noin, siellä ainakin oli harppuudot. Ja mullahan on kapteenin revolveri, koska jos miehistö kapinoi, niin... Joo. Jos sä pistät reaktorin päälle ja... Ja niin kuin Nikola yrittää tyhjentää tämän aluksen vedestä, niin me ollaan ehkä niin kuin hyvässä kunnossa. Mutta jos mä näen tutkasta noita sonarista noita hirviöitä, niin mä teen ilmoituksia ja pistän sonarin pois. Tän jälkeen tapellaan. Joo. Mikä tota... Täällä on sulamisvaroitusreaktorissa. Mitä sä teet siellä? Hetkinen, mitä tää nyt... Täällä on tulipalo tällä hetkellä niinku komentoisi. Reaktorissa on mitä? Tulipalo. Reaktori mä tuun... Tää on räjähdys. Eikä. Se on hyvä, ei. Meillä on ammattimies. Ei. Nyt vaan tee, mut vaan eikis. Siinä on sammutit sun vieressä. Joo, hoidetaan. Mitenkä niinku meni olla omasta mielestä? Siis mä tein niinku kaiken niinku
Ei ku hetkinen, jaa, kato, joo, tossa oli... Mä ilmeisesti laitoin vahingossa 2 fuel rodia tohon, joka oli vähän vissiin liikaa. Joo, mä taisin mainita asiasta. Mä haen ensiaputarvikkeita, niin sä voit... Joo, alright, nyt on... Älä sulata. Täällä on bandageja ja sit täällä on jotain floodbackia tämmöstä. Mä otan näitä kasvukaa. Joo. Täällä on pilsissä edelleen vettä. Täälläkin on vettä täällä generaattori. Joo, sen kun me saadaan virtaa, niin toi ehkä tyhjenee. Täällä on aseet. Niin, se on rikki, se ei tarvi korjata mitenkään. Ilmeisestikään. Ei kun. Mä otan ne. Joo. Okay. Täällä on taas jotenkin sulamishälytys. Ei pitäis enää olla. Ei pitäis enää olla, se oli vaan toi millisekunnin. Kun säädään noita mittareita, niin niistä tulee vähän. Vetäs tota hetkinen, vetäs. Mä edun katkaiseen virrat ihan... Joo. Koska mä kytken johtoja, mä en halua sähköis. Se on muuten ihan totta. Se on simuloita tässä näin. Joo, mä sain... Mitä? Siis, miksi mä sain taas sähköiskun? Siis, vaikka mä laitoin ton pois ton generaattorin, niin silti mä sain tosta niinku... Tää on ihan what? No niin, nyt se... Niinku joo, nyt se tota... On pois. Ja. Meillä on muuten hirviöitä sitten kohtuullisen ääniä lähellä, että niin mä annoin yhden pingin. Me ollaan tässä näin niinku vajoamassa syvemmälle jatkuvasti, et ei kiirettä. Hirviöitä on muuten alapinnu. Joo, täällä generaattorihuoneessa on tota noin ennenkin vuotoja sitten. Joo. Ne varmaan hankkaa meitä. Täällä pohjalla on vuoto, joo. Joo, niitä on tossa lähistöllä. Mä oon veden varassa. Tehdään muuten sillä jatkossa, että joku on täällä tykkitornissa. Pystyn mä auttamaan täällä veden vedessä jotenkin. Täältä tulee hirviötä läpi täältä. Joo. Generaattori. Mitä tapa? Ottakaa... Mä oon kuollut. Mä ei kuoli. Okei. Okay. Vai kun mä tajutan, joo. You have been crushed by water. Niin mulla ei ollut, joo, okei. Okay. Ai pahus. Joo, mulla ei ollut tota pukua päällä. Teillä on hirveen hyvä tilanne. Mä pystyisin kai teidät teoriassa elvyttämään. Okei, täällä on reikiä pohjassa. Joo, täällä on niitä hirviöitä. Täällä on mun huoneessa, joo. Täällä on tota jotain... Alapuolella on näkyy jotain tommosia health bar. Ja. Joo, no yksi tommonen pörkö tossa. Nyt ei mene hyvin. Ouch. Joo, se on pieni. Juu. Joo. Ehkä siinä taas meni vähän liian kauan aikaa siinä sen reaktorin käynnistämisessä, niin me joo vajottiin vaan liian syvän. Otetaanko uudestaan? Joo. Siis mä en tajua, mä tein tossa niinku kaikki samalla tavalla. Joo. Mut siis toi tietous siitä, että missä tapahtuu jotain, niin komasti joo, oltiin siis karilla. Joo, siis se on jännä, kun mä menen sinne, mä kuulen ääniä ja näin pois, mä menen katsomaan, no missä täällä on se vuoto, niin mun silmä ei havaitse mitään vuotoa missään. Mä katson sieltä jostain
sitä navigaatioterminaalista se näyttää, että sama, joo, sama huone, missä olit vähän aika sitten. Sitten mä katson, no, niin, en mä vaan vittu näe mitään. Se on ottanut varmaan se ulkopanssari niinku. Jos mä hoidan sen reaktorin taas. Sun pitää ampua vaan joka suuntaan sillä... Sitten on kuollut kulma suoraan edessä. Korjaantuu. Kuollut kulma suoraan edessä, niin... Mä katon vierestä, kun sä hoidat tän reaktorin. No siis, tässä on tää, että niinku... Fission reitti ja turbine outputti. Niin kauan tätä täytyy foodgettaa, että niinku sen saa tosiaan automaatin päälle, niinku siinä tutoriaalissa. Ja tossa on toi niinku oikealla puolella toinen virta. Eli käytännössä lähdetään niinku lämmittämään sitä niinku... Turbine, joka turbine on purtsella, niin mä luulin, että tossa pitää tehdä ensin. Joo, mut siis sitä lähdetään nostamaan ihan pienestä kierroksista liikkeelle tuota turbine outputtia. Niin kuin oikeallakin reaktorilla. Joo. Et se täytyy niinku saada tuota nousemaan. Me ollaan siis jumissa tässä alussa. Häh? Me ollaan siis jumissa tässä alussa. Miten jumissa? Tuossa on joku tommonen kallio. Nyt me mennään ylöspäin. No siis mä pistän autopilotin päälle, että se tosiaan niinku pitää ton paikan. Se vaatii sähköä toimijakseen, eli meidän pitäisi mennä sinne tukikohtaan. Autopilotti on tällä hetkellä maintain position -moodissa. Niin pääseekö se tähän niinku navigaationäyttöön, minkä eteen edessä mä seiso käsiksi? Minä? Niin, tämä näin navigaationäyttö. Pystyykö se interaktaamaan sen kanssa? Siinä on kato oikealla puolella tommonen yksinkertainen sukellusveneen kuva. Siinä näkyy, että missä on vettä. Joo. Mm-hmm. Alright. Ballast tank A, siellä on vettä. Joo, no siis niin se... Ja B-sä. Painosäiliö... Missä on toi niin, se? Niin, vesisäiliössä on yleensä vettä, joo. Kyllä. Niin... Asia pitää olla vettä. No, kun siis siinä niinku tasapainotetaan tätä sukellusvenettä. Okei, joo. Joo. Siitä. Niin, valmistaudutaan tosiaan taisteluun, niin... Joo, niin ne aseet piti tosiaan hakea. Kyllä. Joo, mistä löytyy aseet? Ainakin keulassa oli noita noin niin harppuunoita. Miks mä kantelen tätä uraanitankoa ympärissä? Keulassa harppuunoita, eli tää... Juu. Coil gun. Coil gun, juuri kyllä se. Mä vien tän uraanisauvan tänne. Body armor. Joo. Kantako semmonen ottaa? No, mikä ettei. Se vaan ei mene sukelluspuvun kanssa samaan aikaan, mutta jos niitä alieneita tulee, niin... Joo, niin jos Nikola ottaa tuon, vai kumpi ottaa tota body armorin? Ota sää vaappa vaikka, niin jos mä otan toinen sitten se käytelee. Eikö niitä voisi tyliin roodata tonne vähän keskemmälle alusta, niin ne on, pääsee helpommin käsiksi. Ja onko se ase, niin kantaako sulla toi... Harppuunkani vai stankani vai millä kannattaa ampua? Mä otin harppuunkani. Harppuuna on aika kova. Joo. Mulla liikutaan eteenpäin. Mä yritän pysyä mahdollisimman pinnassa, että niin vois tota alapuolen tykkitornia käyttää. Tarkoittaa sitä, että niin kun jos meitä vastaan hyökätään, niin se todennäköisesti on, että alhaalta tulee. Joo, me törmättiin juuri tohon noin niinku kiviseinään, ei se mitään. Tuo on maailman paras kapteeni.
paikkoja. Olemme puolessa matkassa, mikä ole vielä kuolleet. Tämä on äärimmäisen hieno asia. Nikola voisi vähän tähystää ulkopuolella, että mitä... Plasmakutter. Joo, se kuulostaa tarpeeksi väkivaltaiselta. Alhaalla vihollisia. Taisteluhälytys. Pistän autopilotin pitämään tän sijainnin. Tulee alhaalta. Meitä vuotaa taas. Ampua. Mä liikkuu nopeasti. Mä voin hoitaa ampumisen. Nikola, me korjaamaan. Me korjaamaan. Ihan pohjassa. Nikola korjaamaan. Mä hoidan ampumisen. Oh snap. Jone. Joo. Oi. Rähtylä. Missä täällä? Paska. Mä oon nyt täällä. Oi, niinku komentosilla. Okei. Älä syö mua. Mä oon vielä tossa. Ammu sitä. Jos mä... Sitä ammu. Mä kuolin. Okei. Okay. Uh-oh. Sä olet lirissä. Sanotusti. Kapteeni avasi urheasti komentajilla oven ja ampui revolverilla niinku vesisuutkun läpi. Ehkä meidän pitäis vähän harjoitella näitä näin niinku tunkeutujan torjuntaa. Joten molemmat niinku kuolleet, eikä tässä mitään. Mitä ideaa. No kun tässä pitäis olla se, että 4 minuutin kuluttua tulee respaussukkula. Eli mä voin yrittää säätää vähän nopeammaksi tota noin, että... Mut noin periaatteessa nyt meni paremmin. Sanotaan nyt sillä lailla. Nyt meni paremmin. Joo. Se vaatii aika monta sitten harppunaa, et saa tommosen tapettua. Joo. Katsotaan settingeistä nyt. Mä ammuin joku 3 siihen ainakin. Niin sille... Semmonen kyllä. Joo. Joo. Eli periaatteessa olisi voinut odottaa tossakin. Joo. Miten sitä rupeaa muuten räiskimään täällä? Täällä se tee niinku vahinkoa tälle. Niin, et sä mietit tota noin niinku... Mä otan kyllä... Otan kyllä pumppuhaulikon itselleni. Niin, et älkää nyt ampuko reikiä sitten tohon noin... Niin, joo. Ja silleen varovasti kokeille leikkiä. Mä aloitan tän itsemurhatehtävän. No niin, pallinaama. Jos sä vielä kerran lyö, mua. Tantala, äsä mielä sua päähän. Olko selvä? Selvä. Joo, ehkä mun pitäis kans sit varmaan ottaa toi SMG. Me ollaan menossa tällä hetkellä. Plasmakutterin tilalle vai? Eiks täällä näe mitenkään niinku, mitä paljon ne tekee damagea nää aseet ja mitään tämmöstä? Mä en tiedä, ammut vaan tarpeeksi monta reikää. Se siinä alienin päälle, siinähän näkyy se health baari siinä. Joo. Niin, mut siis että mä haluaisin niinku sulai ilman kylmä tai ilman niinku alienia edessä. Siis, alienia edessä. Tietää. Tai hälytys. Nyt mennään, Nikola tosi toimii. Mä en pääs pois täältä. Pystyn avaan tätä. Pystyn sä avaan. Niin. Miten niin? On autorized access. No kapteeni sulki miehistön. Kapteeni päästä tietoa. Arestia. Edes. Kello 3 vai? Joo. Se on jossain muualla nyt tällä hetkellä. Onks... Hetkinen, mutta... Mulla näyttää tähtenä tässä periskoopissa. Joo, tulee ihan se on edes. Se on tavallinen periskooppi. Siinä ei ole... Täällä on takana nää 2. Niin niissä on tykit on nyt. Joo. Mä oon etumaisessa tällä hetkellä. Niitä on ympärillä, mutta me mennään nyt hiljasta ajoa tällä hetkellä. Että... Minkälaisina ne näkyy tässä navigeissa? No niinku semmosia pieniä dotteja,
tota joutuu kaikua. Kaikua tulee nyt tällä hetkellä meidän, kun me itse ollaan niinku vajoamassa. Siis tässä on autopilotti päällä tällä hetkellä. Joo. Saisiko zoomia vähän pienemmälle kuitenkin? Mistä niitä diving suitteja? Ei pistetä. Joo, ja sitten siinä on sellainen juttu, että... Joo, muakin kiinnostaa, missä diving suitit on. Joo, siis... Okei, toi saattaa olla alien kontakti. Täällä ylhäällä on diving suitti. Joo, okei, hyvä tietää. Meillä on suoraan etukannessa oli joku tosi ruman näköinen kala. Okay. On tullut just sen... Onko se historia? Se lähti karkuun. Joo. Mikä mies tossa? Joo. Rupes hakkaamaan tota noin. Skootteria, flashlightia, skootteria. Se on vielä siellä, mutta me ollaan menossa. Me ollaan 1500 metrissä tällä hetkellä. Ei avata ikkunoita. Meillä on edessä joku tosi iso. Joo. Tää on nyt autopilotilla sen takia, että päästään johonkin joskus. Oh, tää tärisee kyllä ihan heille. Mä liikun itestäni jotenkin niinku. Tärinää tulee. Nyt on tornissa, tulee. Tornissa. Jos pystyt ampumaan sen, niin. Ylhäällä. Vuoto. Täällä näkyy jo alieni ylhäällä. Täällä on vuoto. Yhdellä kolme mä ammun niitä tässä pinnalla. Mä korjaan täältä. Täällä oli vuoto äsken. Mä pistän. Mä otan diving suitin. Joo, sama. Yks kuollu. Mä taisi mulle lopu ammukset. Käänne se tykki. Joo, menin tonne perälle. Ne meni niinku vasemmalle. Okei. Okay. Joo, ne on tossa tuolla perällä. Mä en näe niitä enää. Ne on alhaalla vasemmalla. Ne on jäänyt jälkeen. Joo, jäi jälkeen. Mulla on selvitty tästä. Okay. Yes. Autopilotti vie meitä kohti pintaa. Mä pidän tässä vahtia. Ollaan puolessa matkassa. Eli mulla on pieni ennätys tullut. Me ei olla ikinä päästy näin pitkälle. Joo. Oikealla ylhäällä. Taisteluhälytys. Okei. Okay. Ne on kiinni. Mä koitan tulla tykkiin niinku. Meillä on tykki, meillä on tornia hakkaa yksi. Mä korjaan vuotoja. Vasemmalla, jos kuuluu vuoto. Jees. Tässä on iso lauma ympärillä. Takana. Kuoli. Pohjassa on vuoto. Reikä. Edessä toinen kerros. Nopee laajeneva vuoto. Pallinaama korjaamaan. Portaat alas ja... Joo. Ja ilmeisesti joku on tornissa. Meillä on ongelmia reaktorin kanssa. Reaktorin kanssa tässä, ongelmia. Tässä oli jossain räjähdys, mutta mä en tiedä. Reaktori päässyt. Mä menen tsekkaan reaktori. Reaktori saa. Joo, täällä on vettä. Täällä on breachi. Eli... Korjakkaa. Nyt on korjattu melkein. Täällä on alieni tässä mun reaktorin alapuolella. Ilmeisesti yritän päästä läpi. Tuun Nikola auttaa vähän. Joo, mä tuun. Joo, se syö koko ajan tota... Jos pääset tota... Mä tuun apua. Korpaikkaan tota, niin mä koitan saa reaktorin käyntiin. Siitä, joo, siitä alas. Onks sulla welding toolia? Joo, mä voin. Tota, pohjaa joo, jos tota korjaat mukaan, niin mä... Joo. Tänne. Ei kun hetkinen, miss... Tulee sitä kohta läpitte kyllä. Tai... Täällä tulo vuoto. Joo, mä menen tsekkaan. Meissä korjaa sitä, niin mä menen tähän. Joo. Väärässä. Saatko sä tota alieniä miten kadistettua pois?
nyt ei onnistu. Jos me ei päästä tänne sisään vai? Meillä ei ole virtaa, niin me ei voida tehdä oikein mitään. Mä en tiedä, se on suoraan ylhäällä, yläpuolella toi alieni. Mä en muista, missä se reaktori oli, mä en muista enää. Vasemmalla alhaalla. Täällä tulee vettä, että... Joo, mä koitan... Selvitä täältä... Mä ammuin alieni. Näitä tulee muuten ylhäältä lisää sitten, että by the by. Tota... Joo... Tää on tämmöstä viivytystaistelua, että alieni vastataan täällä. Joo, koita pistää vielä... Reaktori... Täällä on Fission Rate punaisella nollissa. Mitäs saan ton kääntiin? Mä voin kyllä päästä siellä niin tänne. Onks siellä polttoainetta vielä? Joo, ootas. Mulla loppuu happikulla. Sitten mä laitan happikulla. Noin. Siis polttoaineet. Tosta polttoaineet ja sitten. Okei, mä tuon sulle happea. Ei tää niinku, tää ei lähe jostain syystä, tää ei lähe käyntiin tää reaktori. Onks siellä, onko polttoainetta siellä? On tossa ainakin tommonen fuel rod, mut onks se sit tyhjä? Keksen. Missä täällä on happeja? Varmaan ylhäällä. Tää tappelen alien kanssa täällä. Joo, löyty happipullo. Nyt on reaktori käynnissä. No niin, okay. Hieno homma. Mä tuon sulle happea. Sä oot siellä reaktoritilassa edelleen vai? Joo. Tää korjata tää reaktori. Huoneeksi mä tiputan tohon noin... Eiku hetsi. Missä se on happipullo? Mä otin happipullo. Tää on tyhjä! Ai happipullo on tyhjä. Joo. No mulla on kyllä vielä happea teitä. Joo, okei. Okay. Jos tää vesi täällä on aina, tota... Korjaan reaktoria. Tää on aika huonossa hapessa. Joo. Tää nyt täällä alkaa olla kuivempaa. Joo, tää vesi tuntuu laskumaan. Tää alieni ilmeisesti vielä rikkoo tätä täällä alhaalla. Mä rupean korjaamaan tätä. Joo, reaktori on korjattu. Yläkerrassa on tota noin niinku kans rikkinäisiä. Meillä on komento silta on sökönä kans. Täällä on dekonstruktori ja nää... No ne on toissijaisia, mutta... Niin, no näitä ei tarvikaan, joo. Mulla kasti kohta loppuun Veltin kannista toi virta. Mä voin tulla... Oi nyt nousetaan veden estotasolle. Ja mä avasin luukun niin sen takia. Tossa on joku kuollut crawleri. Veden tippaa se tekee. Elikkä siis et tuli jostain toista paikkaa. Joo, mä se tuli ylhäältä. Okei. Kysynkö mä vielä täällä vai tota vetäin tossa? Täällä on aika paljon korjattavaa, että... Siinä mä vetäin sinne. Onko se alieni Nikola vielä siinä? Ei, se on kuollut. Okei. Okay. Tää tota vaan tulee uusko. Ei, siis se oli mun ampumaan tuo komento sillä lailla. Ei, kun tuolla alhaa tulee. Miten se rikkoo se. Okei. Okay. Mä korjaan. Tai ainakin yritän korjata tuon coil gun loaderin. Missähän on noi... Missä on se laite, mikä lataa tota noin niin, noita... Oksygeenigeneraattori siis. Joo,
Toi gunloaderin korjattu. Se on täällä alhaalla se alieni kyllä. Hakkaa ovee. Okei, mä otan SMG ja tota itseasiassa jos saa. Mä voin avata ton luukun ja ammutaan. Mä tarvin happea. Niin mäkin. Joo, mä voin tulla auttaa Ronin tässä. Mä mietin happea. Varo, siellä on alieni. Joo, se on siinä. Joo. No, kuoli. Okei. Nyt se on varmasti kuoli. Täällä on iso reikä. Joo. Mulla alkaa... Muistat sä, Rami, missä oli happipullot? Mulla on happipulloja, mutta ne on kaikki tyhjiä. Ja oxygen generaattori olisi vähän niinku hukassa. Vähän korjattu. Missä on oxygen generaattori? Pumpussa. Saatko se virran päällä? Täällä on, jo tää on sitä, että sähköjakajia on rikki täältä. Joo. Niin. Nyt... Onko oxygen generaattoria näkynyt? En oo nähnyt. Koska siis se on aika tärkeä nyt tässä vaiheessa. Joo. Happea pitäis saada. Löydy mistään. Se voisi olla siellä päin, missä on se... Dekonstruktori ja... Crafting. Mulla alkaa loppua happi. Joo. Mä pysyttelen tässä aika lähellä, että jos mä pyörryn, niin te voitte sit hiilata, mut... Mistä te olette niinku etsinyt sitten? Mistä olette etsinyt? Mä oon tässä komentosillalla, mä... Meen kohta tajuttuks. Joo, mullakin... Pystytkö sä etsimään semmosen tilan, missä olisi jonkin verran niinku jopa niinku vähemmän vettä? Mä oon tajuta. Koska siis mullakin alkaa, mullakin loppuu happi tässä vaiheessa. Onko se pumppu tota tyyliin niinku sitten, jos se pumpun sais korjattua, niin sitten vedennystys pumppaa pois. No täällä pitäis tehdä niinku, tiivistää noi huoneet sillä, että ne ei ole... Joo. Ne ei vuoda kuin seula. Löytyy oksukinen generaattori, se oli siinä. Ja mä just tukehduin. Just löysin oksygeenigeneraattorin, se oli juuri tossa noin niinku noitten dekonstruktorin vieressä. Joo. Joo. Miltä vaikuttaa? Onks Nikola vielä hengissä? Joo, just. Jos saat jonkun happipullon täytettyä, niin sä kerkeet ehkä... No mä joo, mä kuolen kyllä. Koska mistä mä löydän? Tää meni nimittäin aika kovaan. Tää on aika mun hyvässä kunnossa tää sukellusvene. Nyt kun kattelee. Niin. Mistä meillä on happipullo? Eli vasemmalla alhaalla on konstruktorin vieressä oli se happigeneraatti. Mä pistin ennen kuolemaani kaksi happipulloa sinne. Vasemmalla. Sanois vielä vasemmalla. Alhaalla. Se reaktorin siitä. Alla. Reaktorin alla. Ei, vaan vasemmalle. Ja alas. Ja siitä alas. Vasemmalle sitten siitä. Ei siitä. Siitä se on ilmalukko ulos. Vasemmalle. Vittu. Ja sä kuolet. Joo. Siellä on vielä yksi alieni muuten hajottamassa perässä. Joo, kuuluu ääniä täältä. Joo. Alemmasta ja alhaalta. Pystyisikö tän saamaan vielä käyttöön? Tää on aika hurjassa kunnossa. Otetaanko uudestaan? Joo. Mut mä voisin sanoa, että nyt meni paremmin. Aika hyvin meni nyt verrattuna noihin edellisiin.